Eli tässä on nyt tää Jerusalemin alakaupunki. Mennään vähän eteenpäin, niin tää näkyy. Tää on vaikka vielä yksinkertainen, mutta siihen tulee vielä tekstuurit ja sitten esimerkiksi joku tori. Toi kauempana toi tossa. Se on siihen pitäisi tulla. Mitä sinne pitäisi tulla? Sinne pitäisi tulla yläkaupunki. Se oli ne missä rikkaat asu. Se on ehkä vähän korkea, sitä voisi vähän alentaa. Siinä tulee kuitenkin. Se oli korkeammalla kuin tää alakaupunki. Tossa on myös sitä. Siis jos katsoo täältä, niin tässä on se yläkaupunki. Tässä on nyt perustukset. Niin tulee. Sitten tavoitteena olisi, että näihin jokaiseen taloon kyllä pääsisi sisään. Semmonen. Sitten tässä on Öljymäki. Tää voisi vähän vielä, että tää on tää tässä, niin mä tasoittelen sen. Juu. Näin siinä.